Tervetuloa väittelykamppailuihin, jossa tänään kysymme, pitäisikö NGO:n ottaa pakolaisleireillä käyttöön markkinaehtoiset käteisavun ja mobiilimaksujen mallit perheiden arjen tukemiseksi, vaikka leirit ovat nimellisesti tilapäisiä. Tausta on tämä: käteisapu ja puhelimella toimivat maksut voivat antaa perheille vapauden päättää, mitä he tarvitsevat, mutta ne voivat myös avata oven väärinkäytöksille ja epätasa-arvolle. Tässä ottelussa naisten joukkue puoltaa mallia ja miesten joukkue vastustaa sitä. Käymme nopeasti läpi säännöt, puhu yksi kerrallaan, pidä väitteet kirkkaana ja käytä esimerkkejä, jotka yläkoululainenkin ymmärtää. Aloitetaan, naisten joukkue, olkaa hyvä ja esittäkää perusargumenttinne tiiviisti. Väitämme, että käteisapu ja mobiilimaksut antavat perheille toimijuuden, nopean avun ja läpinäkyvän seurannan, mikä vähentää jonotusta ja turhaa byrokratiaa. Todisteita löytyy useista leireistä, joissa käteisavun avulla perheet ovat hankkineet ravintoaineiltaan parempaa ruokaa, ostaneet hygieniatuotteita ja säästäneet rahaa välttämättömiin lääkkeisiin. Kun raha liikkuu puhelimessa, se kulkee turvallisesti ilman käteisen kuljetusriskiä ja kirjanpito syntyy automaattisesti, mikä helpottaa auditointia. Markkinaehtoinen malli luo kannusteen paikallisille kauppiaille tuoda tavaraa leirin lähelle, jolloin hinnat vakautuvat kilpailun myötä ja valikoima paranee. Vaikka leirit ovat paperilla tilapäisiä, todellisuudessa ihmiset elävät niissä vuosia, joten arjen talous on rakennettava niin, että perheillä on valtaa päättää omasta kulutuksestaan. Esimerkit mobiilirahasta osoittavat, että pienikin siirto voi kattaa koulutarvikkeita, lisäproteiinia tai dataliittymän, joka pitää yhteydet viranomaisiin ja sukulaisiin auki. Mallin tekninen toteutus on valmista hyllyltä, SIM-kortit, PIN-tunnukset ja SMS-kuittaukset toimivat ilman älypuhelintakin. Lisäksi kohdennus onnistuu rekisteröityjen perheiden tasolla, jolloin rahaa ei jaeta summittaisesti vaan tarpeen mukaan painotettuna. Käytännössä se tarkoittaa vähemmän hävikkiä, vähemmän varastointikuluja ja vähemmän turhaa rahtia, joka usein saapuu väärään aikaan. Kriisin keskellä nopeus on oikeudenmukaisuutta, koska viivästyneet tavaralähetykset muuttuvat tyhjiksi hyllyiksi ja menetetyiksi viikoiksi. Kun perhe päättää itse, syntyy arvokkuuden tunne ja motivaatio, mikä ehkäisee turhautumista ja konflikteja leirin sisällä. Sukupuolinäkökulma on keskeinen, sillä tilisiirrot voidaan ohjata ensisijaisesti naisille, jotka käyttävät varoja todennäköisemmin lasten ravintoon ja terveyteen. Voimme rakentaa suojatoimia, kuten kaksivaiheisen tunnistuksen, valituskanaalit ja hintaseurannan, jotta väärinkäyttö ei pääse kasvamaan. Lopputulos on parempi joustavuus, nopeampi toipuminen ja kustannustehokkuus, joka vapauttaa varoja useammille perheille. Kiitos naisten joukkue, väitteenne on selkeä ja napakka. Miesten joukkue, teidän vuoronne esittää perusargumentti vastakkaiselta kannalta. Väitämme, että markkinaehtoinen käteisapu leireillä voi nostaa hintoja, keskittää valtaa harvoille myyjille ja jättää ilman puhelinta tai henkilöllisyysasiakirjoja olevat ihmiset ulos järjestelmästä. Todisteet hintapiikeistä hätätilanteissa ovat tunnettuja, sillä kun kysyntä on lukittuna ja tarjonta katkonainen, kauppiailla on houkutus käydä hinnankorotusleikkiä. Turvallisuus ei ole pelkkä sana. Käteisen ja digitaalisten tilien varastaminen, korttihuijaukset ja väkivallan uhka voivat lisääntyä, jos tieto rahansiirroista leviää. Lisäksi monilla perheillä ei ole toimivaa puhelinta, latauspistettä, verkon kuuluvuutta tai luotettavaa henkilöllisyystodistusta, joten malli syrjii heikoimmassa asemassa olevia. Jos järjestelmä rakentuu operaattorin ja muutaman tukkurin varaan, syntyy hauras herraverkko, joka romahtaa heti kun linkki katkeaa. Vaihtoehdot eivät ole mustavalkoisia, sillä kohdennetut ruokakorit ja avoimet yhteiskeittiöt voivat varmistaa minimitason ravitsemuksesta ilman, että syntyy kauppakeskeistä riippuvuutta. Vouchereilla voidaan sitoa tuki tiettyihin tuotteisiin, mikä ehkäisee alkoholin ja muiden haittahyödykkeiden ostoa ja vähentää perheväkivallan riskiä.
Kun leiri on tilapäinen, infrastruktuurin ja maksuekosysteemin rakentaminen voi viedä enemmän rahaa kuin se säästää, mikä on kehnoa allokointia. Lisäksi läpinäkyvyys ei synny taikaiskusta, sillä tilien auditointi vaatii dataosaamista, tietosuojaa ja riippumatonta valvontaa, jota ei aina ole nopeasti saatavilla. Käytännön tasolla jonon lyheneminen on turha voitto, jos hinnat karkaavat, palvelu pätkii ja osa perheistä jää kokonaan oven ulkopuolelle. Inhimillinen arvo syntyy varmuudesta, että ruoka ja lääkkeet ovat saatavilla ilman saldoa, signaalia tai PIN-koodia, ja siksi fyysinen jakelu on kriisin ensimmäinen kieli. Voimme hyväksyä rajatun käteisen kokeilun, mutta vain jos hintavalvonta, kuluttajan suoja, turvalliset jakelupisteet ja varajärjestelmä ovat paikoillaan ennen ensimmäistäkään siirtoa. Markkina ei ole paha tai hyvä, mutta kriisin keskellä markkina on sokea, ja siksi ohjaamaton käteisvirta voi vahvistaa juuri niitä epäreiluuksia, joita yritämme sammuttaa. Kun panokset ovat ihmishenkiä, varovaisuus ei ole pelkuruutta vaan vastuunkantoa, ja se on syy, miksi vastustamme mallin käyttöönottoa tässä vaiheessa. Kiitos, argumentit kirjattu, ja seuraavaksi syvennymme todisteisiin, ristikuulusteluun ja käytännön ratkaisuihin, jotta yleisö näkee, mitä malli voittaa ja mitä se vaarantaa. Siirrytään etenemään ripeästi ja annan nyt puheenvuoron kannattajille hyökkäystä varten. Aloitan selkeästi, koska jokainen päivä ilman joustavaa tukea maksaa lapsille aterioita ja vanhemmille unet. Kiitos, ja nyt vastapuoli saa mahdollisuuden esittää puolustuksensa ennen omaa hyökkäystään. Vastaan lyhyesti, koska ongelma ei ole avun idea, vaan sen sokeus, kun identiteetti, kattavuus ja valvonta vuotavat. Puolustus kirjattiin, ja nyt negatiivinen joukkue voi esittää yhden iskun kohti vastustajan teesin ydintä. Isken siihen kohtaan, jossa väitätte läpinäkyvyyttä, sillä aito läpinäkyvyys vaatii riippumattomat tarkastukset ja pääsyn dataan, jota ei leirissä synny itsestään. Hyvä, palautetaan pallo kannattajille vastaukseen ja kilahdukseen argumentin terää vasten. Vastaan suoraan, koska Audit Trail ei ole unelma, vaan SIM-korttikohtainen kirjaus ja kaksivaiheinen tunnistus, joka on jo toiminnassa monissa hätäohjelmissa. Oikein, ja negatiivinen joukkue saa nyt rakentaa kahden hengen iskun, jossa toinen johtaa ja toinen tukee. Otan johtovastuun, koska leiri ei ole laboratorio ja hintapiikki on todennäköisyys eikä pelkkä pelote. Tuennan luvulla, koska sidotussa voucherissa hinta pysyy kurissa ja ravitsemus pysyy riittävänä ilman käteisnosteista riippuvaa aaltoilua. Kiitos, pysäytän vyörytyksen tähän ja siirrän vuoron kannattajille rakentavaan kahden hengen hyökkäykseen. Johdan hyökkäyksen, koska arvokkuus on hyödyke, jonka jakelu ei onnistu säkeissä eikä kasseissa, vaan päätösvallassa. Tuen todistelulla, koska mobiilimaksu mahdollistaa kohdennetun tuen äideille ja hoitajille, mikä parantaa lasten ruokaturvaa mitattavasti. Hyvä rytmi, ja nyt vastapuoli saa kahdella puhujalla puolustuksen, joista toinen vastaa ja toinen kärjistää paluukysymyksellä. Vastaa lyhyesti, koska kohdennus ei auta, jos kattavuus pettää siellä, missä SIM puuttuu ja akku kuolee. Kysyisin suoraan, koska jos kanavoitte varat äitien tileille, miten estätte väkivallan riskin, kun perheen sisäinen valta asettuu uuteen asentoon? Kiitos, siirrän taas puheenvuoron kannattajille kahden hengen puolustukseen, jossa toinen vastaa ja toinen osoittaa vastustajan heikkouden. Vastaan selkeästi, koska suojatoimet kuten turvakoodit, valituslinjat ja hintaseuranta voidaan rakentaa ennen täytäntöönpanoa, ei sen jälkeen. Osoitan heikkouden, koska vastapuoli nojaa oletukseen täydellisestä tavaralogistiikasta, joka on juuri se, joka pettää ensimmäisenä. Nyt on oikea hetki kuulla välipalautteet, joten pyydän tuomaristoa antamaan väliarvionsa rohkeasti ja tiiviisti. Tällä hetkellä kallistun naisten tiimin puolelle, koska he näyttävät, miten päätösvalta ja läpinäkyvyys voivat kulkea käsi kädessä, ja miesten tiimin heikkous on liiallinen usko voucherin pysyvyyteen epävarmassa ketjussa. Minä kannatan varovasti miesten tiimiä juuri nyt,
koska he muistuttavat, ketkä jäävät oven ulkopuolelle, kun signaali katoaa, ja naisten tiimin heikkous on riski väkivallan dynamiikan sivuuttamisesta, jos suoja ei ehdi mukaan. Tasan vedän viivan keskelle, koska molemmat näyttävät kyvykkyyttä, mutta kärsivät yksisilmäisyydestä, ja rohkaisen kumpaakin tuomaan toteutussuunnitelmaan kovan varajärjestelmän. Kiitos viiltävistä huomioista, ja toisen kierroksen käynnistän toivomalla uusia näkökulmia, joten negatiivinen joukkue aloittaa hyökkäyksellä. Hyökkään eri kulmasta, koska tietosuoja ei ole koriste, vaan kysymys siitä, kuka omistaa avunsaajan jalanjäljen ja kuka voi myydä sen seuraavana kriisinä. Kannattajat saavat vastata tiukasti ja täsmällisesti, jotta emme huku varjoihin. Vastaan napakasti, koska tietosuoja voidaan varmistaa minimidatalla, paikallisella salauksella ja sillä, että avunsaaja omistaa käyttöoikeuden eikä ulkopuolinen alihankkija. Ja nyt on kannattajien vuoro vielä iskuun yksittäisellä puheenvuorolla, jotta uusi argumentti asettuu näkyviin. Hyökkään toisenlaisella esimerkillä, koska kun käteinen kulkee puhelimessa, pienyrittäjät uskaltavat tuoda leirille tuoretta ruokaa, joka ei mahdu yhteiskeittiön aikatauluun. Negatiivinen joukkue saa vastata yhdellä puolustajalla ja toivon lyhyttä, mutta terävää pistettä. Puolustan peruslinjaa, koska avun tehtävä ei ole availla markkinaa, vaan pitää ihminen hengissä, eikä hengissä pysyminen voi nojata akun prosentteihin. Palautan vuoron kannattajille 2 hengen hyökkäykseen, jossa johdetaan selkeä teesi ja sitä tuetaan mitattavalla aineistolla. Johdan teesin, koska arvokkuus, nopeus ja kustannustehokkuus muodostavat kolmion, joka on vahvempi kuin varaston avain. Tuennan luvulla, koska transaktiokustannus per kotitalous laskee ja säästetty euro voidaan sijoittaa terveysklinikan tarvikkeisiin ja veden puhdistimeen. Käännän nyt peliin ja pyydän negatiiviselta joukkueelta 2 hengen hyökkäyksen, jotta paine pysyy tasapainossa. Johdan iskun, koska järjestelmäriski kasvaa, kun sama operaattori kantaa tunnistamisen, maksun ja valvonnan ilman kilpailua. Tuennan esimerkillä, koska katkos verkossa tekee kauppiaasta arvaamattoman portinvartijan, joka vaihtaa hinnat lennosta, kun taas fyysinen jakelu on pelkistetty, mutta varma. Kiitos. Pysäytän iskut ja annan kannattajille 2 hengen puolustuksen, joista ensimmäinen vastaa ja toinen kääntää kysymyksen terävänä takaisin. Vastaan ytimeen, koska kilpailu voidaan luoda monikanavaisesti niin, että käteisautomaatti, operaattori ja valvontataho eivät ole sama yhtiö. Kysyn takaisin, koska jos fyysinen jakelu on niin varma, miksi se epäonnistuu aina kun tie sortuu ja varasto myöhästyy sateen ja rajatarkastuksen takia. Negatiivinen joukkue saa 2 hengen puolustuksen ja pyydän toista keskittymään vastaukseen ja toista osoittamaan vastapuolen heikon sauman. Vastaan suoraan, koska varajärjestelmä on fyysinen pakka ja avoin keittiö, joka ei kaadu signaalin mukana. Osoitan heikon sauman, koska te ette ratkaise ihmisiä, joilla ei ole henkilöllisyyspaperia, ja ilman paperia ei ole tiliä, eikä ilman tiliä ole tukea. Siirrän pelin nopeasti eteenpäin ja annan kannattajille täsmäpassin kohti seuraavaa erää, jotta yleisö pysyy valppaana. Hyökkään uudesta kulmasta, koska kun raha sitoutuu perheiden päätöksiin, markkina tuo tarjolle myös palveluja kuten lastenhoidon ja kuljetuksen, joita laatikkotuki ei koskaan sisällä. Vastapuoli voi rakentaa välittömän kilven, ja toivon sen olevan sekä käytännöllinen että todennettava. Puolustan teräksenä, koska kriisin ensimmäinen periaate on varmuus eikä valinnan runsaus, ja varmuus syntyy vähimmäistason jakelusta, vaikka se olisi karkeaa. Negatiivinen joukkue saa myös yksittäisen vastaiskun, jotta molemmat suunnat pysyvät elossa. Hyökkään tiiviisti, koska hintasääntely ilman valvontaa on paperia ja teidän mallissanne valvoja on sama järjestelmä, joka kerää palkkionsa volyymista. Palautan vuoron kannattajille vastaukseen 1 äänellä ja toivon siihen uutta tietoa eikä pelkkää toistoa. Puolustan näyttäen, koska ulkoinen auditointi, avoimet rajapinnat ja julkiset hinnanseurantaraportit voidaan asettaa ehdoksi rahan liikkeelle.
Annoin tilaa tarkennukselle ja siirrän nyt negatiiviselle joukkueelle 2 puhujan yhteisiskun, jossa toinen johtaa ja toinen ottaa vastuun todisteista. Johdan nyt talousnäkökulmalla, koska sisäänrakennettu kannustin myydä lisää luo riskin hyperinflaatiolle suljetussa leiritaloudessa. Tuennan todisteella, koska kun ostovoima kasvaa ilman tarjontareittiä, ensimmäinen reaktio on hinnan nousu eikä hyllyn täyttyminen. Kiitos, katkaisen vyöryn ja annan kannattajille 2 puhujan hyökkäyksen pehmeällä, mutta pisteliäällä reunalla. Johdan ihmiskasvoilla, koska perheen vapaus valita sapuska, vaippa tai data on taitava tapa vähentää turhautumista ja torjua mustaa pörssiä. Tuennan käytännöllä, koska etämaksun peruutus, ostorajoitukset ja reaaliaikainen ilmoitus väärinkäytöksistä ovat kontrollia eivätkä kaaosta. Nyt pysäytän kannattajat ja annan negatiiville 2 puhujan puolustuksen, jossa ensimmäinen vastaa ja toinen kiristää ruuvia kysymyksellä. Vastaan faktoilla, koska mikään ilmoituskanava ei auta, jos rikkomuksesta ei seuraa sanktio, tai jos sanktio on kauppiaan nauru. Kiristän kysymyksellä, koska kuka sulkee myymälän, kun ainoa myymälä on koko leirin ruokasuoni. Siirrän vuoron kannattajille 2 puhujan puolustukseen, jossa ensimmäinen vastaa ja toinen osoittaa vastapuolen painopisteen haurauden. Vastaan toimenpiteellä, koska yksinoikeudet voidaan kieltää sopimusehdolla ja varakaupat voidaan kilpailuttaa kentän ulkopuolelta. Osoitan haurauden, koska teidän mallissa on oletus, että kuorma-auto saapuu aina ajallaan, ja historia kertoo toisin joka sadekaudella. Pidetään kierros hengittävänä ja annetaan vielä lyhyet lisäiskut ennen yhteenvetoa, jotta tuomaristo saa aineistoa päätökseen. Hyökkään datalla, koska kustannus per jaettu euro laskee, kun laatikkologistiikan varastointi ja hävikki poistuvat. Puolustan realiteetilla, koska sähkön puute, varkaudet ja SIM-korttien pimeä kauppa tekevät digitaalisesta käteisestä uusien rikosten näyttämön. Vastaan arvolla, koska arvokkuus ei ole ylimäärä, vaan se on se, mikä pitää yhteisön rauhallisena ja yhteistyökykyisenä, kun kriisi pitkittyy. Isken varoituksella, koska pitkään jatkuva leiri ei saa muuttua kokeeksi, jossa teknologia on itseisarvo ja ihminen data. Pyydän tuomaristoa vielä lyhyesti poimimaan toisen kierroksen löydöt, jotta kurssi selkiytyy ennen loppuhetkiä. Näin edistystä kannattajilla siinä, miten he rakensivat varautumista ja monikanavaisuutta, ja moitin vastapuolta siitä, että varajärjestelmä jäi enemmän iskulauseeksi kuin toimintakaavioksi. Totean miesten vahvistaneen heikoimpien aseman näkymistä erityisesti henkilöllisyysongelmissa, ja muistutan naisia, ettei arvokkuus saa peittää väkivallan riskin todellisuutta. Pidän molempien uusista kulmista, mutta vaadin vielä kovaa näyttöä hinnanvalvonnasta ja sanktiosta, jotta hyvät aikomukset eivät jää ohjelmatekstiksi. Kiitos, ja nyt kiristän aikataulua ja pyydän negatiivista joukkuetta lyhyeen, mutta terävään hyökkäykseen kohti toteutuksen kipupistettä. Hyökkään tekniseen särmään, koska offline-tila ei ole kikka vaan ehto, ja ilman sitä teidän järjestelmä sammuu juuri kun myrsky alkaa. Kannattajat saavat välittömän puolustuksen yhdellä äänellä, ja toivon konkreettista vastausta. Puolustan konkreettisesti, koska offline-voucheri, tekstiviestipohjainen varmistus ja manuaalinen kassakirja luovat jatkumon, kunnes verkko palaa. Ja jotta liike pysyy aktiivisena, annan kannattajille vielä 1 iskuvuoron. Hyökkään inhimillisesti, koska lapsen on helpompi pyytää äidiltä rahaa lääkkeeseen, kuin jonottaa hallin takahuoneeseen pakettia noutamaan. Vastapuoli saa puolustaa 1 hengen äänellä ja mielellään uutta näyttöä käyttäen. Puolustan muistutuksella, koska avun tarkoitus ei ole vain helpottaa arkea, vaan estää väärinkäyttö, ja väärinkäyttö kasvaa siellä, missä rahalla on nopein jalka. Annan kannattajille 2 puhujan hyökkäyksen, jossa johtaja piirtää polun ja tukija asettaa mittarin. Johdan polun, koska aloitetaan pienestä, arvioidaan vaikutus ja kasvatetaan vain jos hinnat ja turvallisuus pysyvät kurissa. Asetan mittarin,
koska ilmoituskynnyksen, väkivaltatapausten ja hintakorien muutosten on laskettava ennen laajentamista. Negatiivinen joukkue saa peilata 2 äänellä ja pyydän toista johtamaan ja toista tuomaan tuoreen esimerkin. Johdan peilin, koska kriisissä on parempi pettyä varmuuteen kuin yllättyä järjestelmästä, joka toimii vain hyvänä päivänä. Tuon esimerkin, koska yhteiskeittiö ja avoin jakelupiste pitävät hengissä ilman puhelinta, akkua ja hintakilpailua. Pidän rytmin tiukkana ja annan kannattajille 2 puhujan puolustuksen, jossa ensimmäinen vastaa ja toinen esittää terävän vastakysymyksen. Vastaan selkeydellä, koska yhteiskeittiö ei sulje mobiilimaksua pois, vaan varmistaa minimitason, jonka päälle perheet voivat valita. Kysyn terävästi, koska jos minimitaso on valmis, miksi kieltäisimme mallin, joka tuo yli minimin joustoa ja arvokkuutta? Negatiivinen joukkue voi päättää tämän osuuden 2 puhujan puolustuksella, jossa ensimmäinen vastaa ja toinen osoittaa heikon lenkin. Vastaan tiivistäen, koska järjestelmä, joka lisää muuttujia, lisää myös vikapisteitä, ja vikapiste kriisissä on ihmiselle kohtalokas. Osoitan heikon lenkin, koska ilman henkilöllisyyttä avunsaaja jää nollaksi tietokannassa, ja 0 saa 0 euroa, vaikka tarve olisi 100. Ennen loppukirjaa tarkistan vielä, onko uusia näkökulmia tai asioita, jotka jäivät sanomatta, ja kehotan molempia puolia nostamaan esiin kipupisteet, jotka heidän mielestään vielä loistavat pimeässä. Minulta jäi korostamatta, että käteisavun mobiilimalli voidaan käynnistää vaiheittain ja perua välittömästi, jos hinnat tai turvallisuusindikaattorit karkaavat. Minulta jäi alleviivaamatta, että leirissä ei ole kuluttajan suojaa eikä normaalin kilpailun edellytyksiä, joten markkina ei käyttäydy oppikirjan kaavan mukaan. Hyvä, siirrytään vapaaseen keskusteluun, vuorotellen ja kuumana, mutta kunnioittavasti, jotta saamme esiin sen, mitä numeroiden väliin kätkeytyy. Jos jonot lyhenevät ja perheet saavat ostaa ravinnon, saippuan ja datan itse, eikö se ole juuri se ihmisarvo, jonka pitäisi olla kriisin perusmitta? Jos perheellä ei ole puhelinta, akkua tai henkilöllisyyttä, miten he ostavat mitään ja kenelle tämä ihmisarvo silloin kuuluu? Kattavuus ei synny nollasta, mutta sitä rakennetaan rinnakkain fyysisen minimin kanssa, ja jokainen uusi tilisiirto on yksi vähemmän nälkäinen ilta. Jokainen uusi tilisiirto voi myös olla yksi uusi rikos, kun tieto kulkee siitä, kenellä on saldoa, ja yö on leirissä aina pidempi kuin päivä. Rikoksen ehkäisee suunnittelu, ei pelko, ja 2-kanavainen jakelu, valvottu hinnoittelu ja turvalliset nostopisteet ovat juuri se suunnittelu. Suunnitelma ilman sähköä on juliste sateessa, ja sateessa musta pörssi on aina kuivempi kuin virallinen piste. Siksi offline-voucher, paperinen varatodiste ja SMS-kuitit muodostavat sillan, joka kestää myrskyn yli, kunnes verkko palaa. Silta falskaa, jos vartija myy kuittia pimeästi, ja silloin järjestelmä, joka piti tehdä läpinäkyväksi, muuttuu taskulampuksi, joka osoittaa toiseen suuntaan. Taskulampun suunta korjataan ulkoisella auditoinnilla ja avoimilla rajapinnoilla, joissa kuka tahansa kumppani voi tarkistaa virrat ilman, että data paljastaa ihmisen. Avoin rajapinta ilman todistettua henkilöllisyyttä on avoin ovi virheelle, ja virhekriisissä maksaa enemmän kuin hidas jono. Hidas jono maksaa lapsen kuumeen, menetetyn työpäivän ja toivo on resurssi, jonka loppu sytyttää tulipalon nopeammin kuin hinta. Toivo kasvaa siitä, että tietää saavansa ruokaa ilman signaalia, ja sen varaan voi rakentaa yörauhan, vaikka valinta olisi kömpelö ja harmaa. Valinnan kömpelyys ei ole hyve, jos se lukitsee perheen tarpeeseen, jota laatikko ei tunne, kuten vuokra, kuljetus tai kuukautiset. Laatikko on karkea, mutta tasapuolinen, eikä se syrji ketään, jonka puhelin on varastettu, rikottu tai vain loppu. Tasapuolisuus ilman osumatarkkuutta on kaunis sana, mutta se hukkaa euron, jonka pitäisi osua keuhkokuumeeseen eikä keksipakettiin. Euron osumatarkkuus on kaunis haave, jos hinnat nykivät ylös jokaisen siirron myötä, ja haave muuttuu nopeasti velaksi. Hintojen nykiminen taittuu kilpailulla, sopimusehdoilla ja hintaseurannan julkisella tulostaululla,
jossa poikkeama johtaa sanktioon, ei hymähdykseen. Kuka panee sanktioita leirissä, jossa ainoa kauppiaasi on myös ainoa kylmä ketju, ja kuka kantaa vastuun, jos ovi suljetaan? Ovi pysyy auki, kun varakauppa ja liikkuva kioski otetaan sisään kentän ulkopuolelta, eikä kukaan ole ainoa laskuputki. Liikkuva kioski tarvitsee polttoaineen, tien ja luvan, ja 3 luvan keräämiseen menee 3 viikkoa, joiden aikana lapsi ei syö tuoretta. Siksi aloitamme pienestä, siellä missä tie jo on, ja laajennamme vain sinne, missä ovi aukeaa todeksi, ei strategiaksi. Pieni alku on usein kaunis, mutta leiri ei ole startup, ja kun pilotti epäonnistuu se ihmisellä, ei Excelillä. Pilotin ehto on juuri se, ettei kukaan putoa, sillä minimitaso jatkuu koko ajan, ja pilotin virhe korjataan seuraavana päivänä, ei vuoden päästä. Virheestä toipuminen vaatii kykyä sanoa ei rahoittajalle, joka rakastaa skaalautuvuutta, ja se ei ole helppoa edes toimistossa, saati pölyssä. Siksi kirjoitamme skaalan ehdoksi hinta- ja turvallisuusmittarien vihreän valon, ja kaikki punainen pysäyttää rahan, piste. Kiitos, pysäytän tulen, ja pyydän nyt kannattajilta viimeisen puheenvuoron, jossa ensimmäinen järjestää faktat, ja toinen puhuu suoraan tuomariston sydämelle. Faktat ovat nämä: nopeus säästää henkiä, mobiilimaksu ja käteisapu laskevat logistiikan hävikkiä, vahvistavat perheen päätösvaltaa ja mahdollistavat kohdennetun tuen, ja rinnalle rakennetaan offline-silta, hintaseuranta, valituslinja ja sanktio, jotta väärinkäyttö ei kasva, sekä monikanavainen kilpailu, jotta yksikään myyjä ei pidä leiriä panttivankina. Pyydän teitä näkemään, että arvokkuus ei ole koriste vaan kriisin liima, ja kun äiti voi valita ravinnon, saippuan ja datan lapsensa puolesta, leiri pysyy rauhallisempana, toivo palaa ja jokainen euro venyy pidemmäksi, joten valitkaa malli, joka uskoo ihmiseen ja valvoo markkinaa, eikä malli, joka uskoo laatikkoon ja unohtaa ihmisarvon. Kiitos, ja nyt pyydän vastapuolelta viimeisen sanan, jossa ensimmäinen kokoaa faktat ja toinen kääntää ne vakuutukseksi tuomaristolle. Faktamme ovat nämä: leiri on epävarma tila, jossa sähkö, henkilöllisyys ja kilpailu ovat katkonaisia, ja silloin käteisvirta nostaa hintaa, lisää rikoksen pimeää houkutusta ja sulkee ulos heikoimmat, kun taas fyysinen minimitaso, avoin keittiö ja sidottu tuki takaavat varmuuden ilman saldoa ja signaalia. Pyydän teitä muistamaan, että varmuus voittaa valinnan, kun panoksena on hengissä pysyminen, ja että järjestelmä, joka lisää muuttujia, lisää vikapisteitä, joten äänestäkää ratkaisua, joka toimii myrskyssä ilman akkua, eikä ratkaisua, joka toimii kauniisti sen jälkeen, kun myrsky on ohi. Kiitän ja pyydän tuomaristoa antamaan väliarvionsa sekä oman ratkaisunsa, kehuen samalla molempien joukkueiden vahvuuksia. Arvostan naisten joukkueen tapaa kytkeä arvokkuus käytännön suojatoimiin ja monikanavaiseen kilpailuun. Arvostan myös miesten sitkeyttä pitää heikoimmat näkyvissä, mutta päätän kannattaa naisia, koska he esittivät toteutusketjun, jossa punainen valo pysäyttää, vihreä vasta laajentaa ja sillat kestävät sateen. Kiitän miesten joukkuetta siitä, että he toivat muistutuksen henkilöllisyyden ja sähkön puutteesta ja siitä, että minimitaso ei saa murtua. Kiitän naisia rohkeudesta tehdä arvokkuudesta mittari eikä iskulause, mutta kallistun miehiin, koska ilman todennettua kattavuutta ja selkeää sanktioiden toimeenpanoa, hinnat ja riskit voivat kasvaa nopeammin kuin suojat. Näen 2 mallia, jotka voivat kompuroida, ja 2 mallia, jotka voivat onnistua, ja valitsen naiset, koska heidän paketissaan on selkeä stoppi, kilpailutus ja offline-jatkumo, jotka yhdessä tekevät kokeilusta hallitun eikä uhkarohkean. Tuomarien äänin 2-1 voittajaksi julistetaan naisten joukkue, onnea ja kiitos tiukasta taistelusta. Kiitos äänestä ja kritiikistä. Lupaamme, että jokainen mittari ja suojatoimi kirjoitetaan sopimukseen ennen ensimmäistä siirtoa. Kiitos keskustelusta, ja muistutan, että voitto on silloin todellinen, kun se näkyy lapsen lautasella ja vanhemman yöunessa, ei vain taulukossa. Onnittelut vastapuolelle, ja toivon, että jos malli otetaan käyttöön, varajärjestelmä ja henkilöllisyystuki tulevat ensin, eivät jälkikirjoituksena. Kiitos tilasta, jossa varoituksemme kuultiin,
ja toivon, että niitä käytetään turvakaiteena eikä esteinä, kun ratkaisuja rakennetaan. Lämmin kiitos molemmille joukkueille terävästä kamppailusta ja tuomaristolle oivaltavista kommenteista. Kiitos myös teille katsojat, että olitte loppuun asti mukana. Muistakaa tykätä, tilata kanava ja jättää kommentti. Ja jos haluatte tukea ohjelmaa, skannatkaa videon oikeassa alakulmassa oleva QR-koodi tai avatkaa videon kuvauksessa oleva linkki, jonka kautta löydätte myös aivan toisenlaisten sarjojen jaksoja. Nähdään taas ensi kerralla väittelykamppailuissa ja pysykää uteliaina seuraavaan koitokseen asti.